Eli tosiaan, tänään olisi tarkoitus tämän puolituntisen aikana tarkastella erinäköisiä tulokulmia ja näkökulmia uusiin lukutaitoihin ja nimenomaan koko päiväpedagogisesta näkökulmasta. Ja niin kuin Sari tuossa ystävällisesti minut esitteli, niin mun nimeni on Pekka Mertala. Mä työskentelen monilukutaitojen ja digitaalisten tekstitaitojen apulaisproffana Jyväskylän yliopiston kasvatustieteen ja psykologian tiedekunnassa opettajan koulutuslaitoksella. Siellä ja terveisiä aurinkoisesta Oulusta, missä tällä hetkellä fyysisesti majailen. Ennen kuin mennään varsinaisesti mihinkään esimerkkeihin ja sisältöihin ja tämmöisiin konkreettisiin asioihin, niin uusi on vähän vaarallinen sana mun mielestä. Usein kun mä kuulen, puhutaan uudesta opettamisesta tai jostain uudesta pedagogiikasta tai uudesta mistä tahansa, mikä liittyy jollakin tavalla lasten kasvattamiseen, kouluttamiseen ja muuhun, niin minulla tekee mieli poistaa varmasti tämmöisestä kuvitteellisesta aseesta siinä. Ja uusi on vaarallinen sana myöskin siinä mielessä, että siihen liittyy tämmöisiä hyvin kuormittavia ja pelottaviakin konnotaatioita. Jos ajatellaan, että niin varhaiskasvatusta on viimeisten noin 5-6 vuoden aikana tässä uudistettu todella paljon. Ja pelkästään se, että meillä on normatiivinen varhaiskasvatussuunnitelman perusteet, eli asiakirja, joka määrittelee sitä, mitä varhaiskasvatuksessa tulee tehdä. Sehän on suuri muutos aikaisempaan varhaiskasvatukseen, jossa VASU oli silloin vain tämmöinen suuntaa antava asiakirja, ei pakollinen, ei normatiivinen asiakirja. Ja VASUn sisällöt, osa on tuttua siitä, mitä on tehty varhaiskasvatuksessa iät ja ajat, mutta siellä on myöskin paljon uusia sisältöjä. Jos ajatellaan vaikka tätä tämän päivän aihetta, uusia lukutaitoja, niin monilukutaito, nyt tuoreempaan päivitykseen päivitetty tämä digitaalinen osaaminen, alun perin tieto- ja viestintäteknologinen osaaminen, ylipäätään koko ajatus laaja-alaisesta osaamisesta ja sen näistä muista eri osa-alueista, kuten oppivan oppimisesta ja oppimisen taidoista ja itsestä huolehtimisesta ja arjen taidoista ja osallistumisesta, vaikuttamisesta, kestävän tulevaisuuden rakentamisesta. Nämä on kaikki uusia sisältöjä monin paikoin, uusia käsitteitä, uusia vaatimuksia varhaiskasvatuksen. Kolmiportaiset tuet ja no, listaa voisi jatkaa aika loputtomiin. Toisaalta sitten tässä, niin kuten olette varmasti huomanneet, niin tässä viime aikoina on ollut tässä meidän jokapäiväisessä elämässä myös globaaleja ja hyvin paljon kuormittavia seikkoja. Koronapandemia, Ukrainan sota ja ehkä nyt osittain jopa niiden varjoon jäänyt keskusteluissa sitten niin ilmastonmuutokset ja tämmöiset ekokatastrofit ja muu. Eli kun meillä on tällaisia suuria muutoksia yhteiskunnallisesti, globaalisti tapahtuvia, ja sitten meillä on tähän meidän omaan professioon liittyviä tämmöisiä uudistusvaatimuksia, niin usein voi olla, että olo on tämän tyyppinen. On hyvin paljon, mitä pitää tehdä, hyvin paljon, mitä pitää kantaa. Sitten tulee joku kaveri vielä tuolta yliopiston norsunluutornista sanomaan, että sitten pitää olla muuten tämmöisiä uusia lukutaitoja vielä tässä kaiken muun hyvän lisäksi. Ja tämä uusi on tietyllä tavalla vaarallinen sana myös siinä mielessä, että tämmöisen niin kuin uuden korostaminen ja vaatiminen, se aina haastaa ammatillista identiteettiä. Osaanko minä? Kelpaanko minä? Onko se, miten olen tätä työtä tehnyt jo pitkän aikaa, vuosia tai jopa vuosikymmeniä? Onko se enää relevanttia? Onko se enää niin kuin hyvää varhaiskasvatusta? Vai täytyykö minun muuttua ihan täysin ja kokonaan? Ja jos siihen vielä lisätään vähän lisää uutta, niin helposti tilanne voi kääntyä tällaiseksi. Eli tulee liikaa, tulee enemmän kuin ihminen tai työyhteisö pystyy kantamaan. Ja sitähän me emme kukaan varmasti halua. Joten tämän iltapäivän työpajan tai tämmöisen puheenvuoron keskeisin viesti on lukeekin tässä ihan keskellä. Don't panic, älä panikko. Otetaan rennosti, otetaan rauhassa. Eli kun tänään käsitellään uusia lukutaitoja koko päivän pedagogisesta näkökulmasta, niin se ajatus on se, että me tietyllä tavalla annostellaan sitä uutta niin kuin mustapippuria tai maustepippuria tai rosepippuria tai mitä nyt tykkää käyttääkään kuin maustemyllystä sopivina annoksina sellaisiin paikkoihin, mihin ne sopii. Ei näitä sitä välttämättä riisipuuroon, mutta voidaan laittaa sitten sinne makaronilaatikkoon tai pasta carbonaraan tai muuhun vastaavaan. Eli tämän seuraavan 25-minuuttisen tavoitteena olisi tarjota tämmöinen tietynnäköinen voimaannuttava
itsekin näkökulma uusien lukutaitojen koko päivän pedagogiseen tukemiseen. Eli paikantaa niitä lukuisia paikkoja, missä me voidaan pienillä ratkaisuilla, vähän muuttamalla näkökulmaa niihin hetkiin, niin tehdä niissä tämmöisiä tekstitapahtumia, tekstiympäristöjä tai tämmöisiä jo olemassa olevia tekstitapahtumia, tekstiympäristöjä, pikkusen muuttamalla meidän toimintaa, tuoda sinne mukaan tällaisia uusia näkökulmia lukutaitoisuuteen ja lukutaitoon. Eli vähän tällaista niin kuin jo olemassa olevan laadukkaan varhaiskasvatuksen tämmöistä tuunaamista uusien lukutaitojen näkökulmasta. Ei sitä, että kaikki on uutta ja kaikki on erilaista. Lähdetään liikenteeseen aluksi vähän tämmöistä käsitteellistä pähkäilystä. Eli mistä me puhumme, kun me puhumme uusista lukutaidoista ja koko päivä pedagogiikasta. Ja sen jälkeen mennään tämmöisiin ihan käytännön esimerkkeihin. Ensiksi on tärkeää muistaa, että uusi on suhteellinen käsite. Meidän historiallinen perspektiivi, viitekehys, mistä me katsotaan asioita, on erilainen kuin lapsi. Mä oon syntynyt itse 82. vuonna, mulla 40-vuotiaat hämöttää tuossa pelottavan lähellä tulevaisuudessa. Minun historiallinen perspektiivi erilaisiin medioihin, erilaisiin teksteihin, erilaisiin teknologioihin on hyvin erityyppinen kuin minun lasten. Mulla on 10-vuotias ja 5-vuotias tenava. Siinä missä esimerkiksi printtimedia, kirjat, lehdet, tämän tyyppiset, ne on ollut osa minun elämää ihan niin kuin syntymästä lähtien. Esimerkiksi älypuhelimet, kosketusnäyttöteknologiat, nyt tekoäly niin kuin osana meidän arkipäivästä teknologiamaisemaa, ne on mulle uusia teknologioita. Mutta sitten jos ajattelen mun 5-vuotiaasta, niin hänen historiallinen tämä horisontti, se perspektiivi, sehän on hyvin erityyppinen. Hänelle nämä printtimediat ja samat esimerkiksi traditionaaliset mediat, televisioita, tämän tyyppiset, ja sitten nämä, mitkä mulle on ns. Uusia teknologioita, uusia medioita, uusia tekstiympäristöjä, niin ne on hänelle käytännössä ihan yhtä vanhoja. Mutta toisaalta taas voidaan ajatella myöskin sitten, että pienelle lapselle tosiaan nämä, mitkä meille on vanhoja, niin on ihan yhtä uusia kuin ne, mitkä meille on uusia. Hänellä ei ole sitä historiallista perspektiiviä näihin perinteisiin traditionaalisiin teksteihin ja medioihin ja teknologioihin. Jolloin on olennaista ymmärtää se, että me puhutaan uusista lukutaidoista, niin me ei puhuta pelkästään niistä, mitkä on meidän näkökulmasta uusia, vaan myöskin niistä, mitkä on meidän näkökulmasta vanhoja, mutta lapsille uusia. Eli tämä uusi ei tarkoita sen niin kuin ns. Vanhan hylkäämistä. Ja toinen näkökulma tähän niin kuin uutuuteen ja uuteen on se, että okei, koko ajan tapahtuu muutoksia, koko ajan tapahtuu kehittymistä. Tai teknologista kehitystä nyt ainakin, se, että onko se hyvää kehitystä, niin se on sitten ihan eri keskustelun paikka se. Ja sitten se, että mihin näihin niin kuin tämmöisiin uutuus juttuihin me hypätään mukaan, nähdään metsäpuilta, eli ei tartuta niin joka ikiseen uuteen teknologiaan, vaikka että tämä vaatii jotain uutta pedagogiikkaa. Sillä me saataisiin loikkia ja hyppiä sattumanvaraisesti menemään koko ajan. Muutama vuosi takaperin tabletit oli se, niin kuin, mistä puhuttiin, että se on se, mikä mullistaa varhaiskasvatuksen ja mullistaa myöskin perusopetuksen ja ihan joka ikisen paikan. Ja nyt on taas puhe on kääntynyt robotiikkaan ja tekoälyyn ja tämän tyyppiseen, jolloin olennaisempaa kuin se, että okei, mikä on se uusinta uutta tällä hetkellä, on se, että okei, mitkä on ne isot kysymykset, kasvatuksen peruskysymykset siellä taustalla. Mitä asioita, minkälaisia ominaisuuksia, minkälaisia suhtautumistapoja, arvoja, asenteita me halutaan tämmöisten uusien lukutaitojen opettamisen, kasvattamisen kautta välittää lapsille ja niiden tämmöistä kehittymistä tukea. Sitten mä väitän myöskin ja haluan korostaa sitä, että lukutaito on lukutaitoa laajempi käsite. Eli tämä meidän suomalainen lukutaitokäsite on siinä mielessä ongelmallinen, että lukutaito on paljon laajempi asia kuin lukemista ja taitoja. Eli lukutaitohan pitää sisällään sekä tämän tulkinnan, eli se, että me kyetään ymmärtämään erilaisia tekstejä, mutta myös tuottamisen, me kyetään myös tuottamaan erilaisia tekstejä. Mä ehätin nähdä valitettavasti vain loppuosaan tuosta äskeisestä green screen -työpajasta, mutta siinähän esimerkiksi on ollut kyse hyvin paljon erilaisten tekstien tuottamisesta, ja sen tuottamisen kautta sit ollaan opeteltu myös tulkitsemaan niitä tekstejä. Ja ollaan tuotettu kuvamanipulaatioita,
ja sitä kautta ollaan opittu ymmärtämään vaikka sitä, että näitä kuvia voidaan manipuloida. Siis kaikki, mitä me nähdään valokuvissa, ei ole totta. Ja sitten kun lapsi on päässyt itse niitä vielä tekemään, niin siinä on sit niinku tuettu tämmöistä uudenlaista toimijuutta suhteessa kuviin. Että lapsi ei ole pelkästään kuvaamisen kohde tai kuvaamisen tai kuvan ottaja, joka sekin on jo monelle lapselle uusi tämmöinen toimijuuskokemus suhteessa erilaisiin mediavälineisiin ja median teksteihin, mutta se, että hän saa niinku manipuloida, muokata kuvaa, yhdistää asioita, luoda jotain sellaista, mitä ei oikeasti ole olemassa. No sitten me puhutaan tulkitsemisesta ja tuottamisesta niistä teksteistä, niin kuin tuossa oli äsken käytiin lävitse näitä green screen kuvia ja tämmöisiä niin kuin visuaalisia tekstejä, niin lukutaitohan ohjaa myöskin käsitteenä helposti ajattelemaan niin kuin tämmöistä niin sanottua peruslukutaitoa, eli kirjoitettujen tekstien lukemista, tulkitsemista ja tuottamista. Mutta se, että minkälaisena lukutaito määritellään vaikka VASUssa, niin siellähän puhutaan laajasta tekstikäsityksestä, jossa tulkittava ja tuotettava teksti voi olla mikä tahansa, millä välitetään informaatiota ihmiseltä toiselle. Eli kun mä nyt puhun tässä, niin mun ääni on informaatio, tai on yksi tämmöinen niin kuin tekstimuoto, millä mä tätä informaatiota välitän. Mun käytän eleitä tässä, painotan niillä jotakin asioita, mitä haluan sanoa. Muutan äänen painoa, ainakin se ei ole toivottavasti ihan hirvittävän monotoninen. Ilmeet vaihtelee ja näin edespäin. Että nämä kaikki, tämä kehollinen viestintä, tämä verbaalinen viestintä, ne on tekstiä. Mulla on täällä kirjoitettua tekstiä diassa, mulla on siellä kuva siellä diassa. Me ollaan tässä videovälitteisesti, eli vaikka tässä jo pelkästään vuorovaikutustilanteessa, joka tällä hetkellä on varsin yksisuuntaista, niin on mukana hirveän monta erilaista, tämmöistä puhutaan moodeista. Eli meillä on ääntä, kuvaa, eleitä ja sun muuta, vaikka ei olla kehollisesti samassa tilassa. Ja kun me otetaan tämmöinen laaja tekstikäsitys, eli käytännössä se, että mikä tahansa, millä me pyritään välittämään joku viesti jollekin toiselle ihmiselle, on teksti. Sehän niin kuin tarkoittaa jo aika lailla automaattisesti sitä, että kaikki tämmöiset vuorovaikutustilanteet on myös tekstitapahtuvia. Ja kaikki ympäristöt, missä me toimitaan sitten toisten ihmisten kanssa tai jossa me niin kuin tulkitaan jotain asioita, on sitten tekstiympäristöjä. Ja yksi näkökulma tänään, sitten kun mennään vielä käytännöllisiin esimerkkeihin, on juuri omasti se, että miten me voidaan niin sellaisista hetkistä varhaiskasvatuksen arjessa, mitä aikaisemmin ei ole tämmöisinä tekstitapahtumina tai tekstiympäristönä, missä toimia me voidaan tukea lasten tämmöisten uusien lukutaitojen kehittymistä, niin miten me voidaan tunnistaa ja miten me voidaan tämmöiset hetket, mitkä aiemmin on ajateltu, että ne ei ole pedagogisia hetkiä, niin niistä tehdä pedagogisia hetkiä. No kolmas ongelma tässä lukutaidon käsitteessä on sitten aika lailla se, että lukutaito on laajempi asia kuin pelkästään lukeminen ja taito. Eli se, että tämä englanninkielinen kantasana literacy, niin se lukutaitoutuuden lisäksi se sisältää ajatuksen sivistyksestä ja myös halusta käyttää sitä osaamista johonkin hyvään. Jos ajatellaan tätä maailmantilaa, missä me tällä hetkellä eletään, niin liekö koskaan aikaisemmin ihmiskunnan historiassa on ollut niin paljon misinformaatiota ja propagandaa liikkeellä mediassa kuin mitä tällä hetkellä on. Eli meillä on siellä koko joukko ihmisiä, joilla on erittäin niin kuin hyvä esimerkiksi tämmöinen niin kuin medialukutaito siinä mielessä, he osaa tuottaa vaikuttavia ja vakuuttavia viestejä, joiden asiasisältö ja faktuaalinen asiasisältö on ihan täyttä kuraa, mutta ne osataan laatia niin, että ihmiset alkaa niihin uskomaan ja toimimaan sitten sen mukaan. Eli nämä ihmiset ovat erittäin lukutaitoisia, mutta tämä litrosin tämmöinen sivistyksellinen aspekti, se, että halutaan käyttää sitä taitoa siihen, että maailma on parempi paikka, niin sehän ei toteudu ollenkaan. Eli ehkä tällä tavalla vähän kuluneen metaforan kautta voitaisiin kuvata, että niin kuin nämä tulkinnan ja tuottamisen taidot, ne on tämmöinen eräänlainen supervoima, jota voidaan käyttää hyvään tai pahaan, voidaan käyttää misinformaatioon, voidaan käyttää propagandaan tai voidaan käyttää siihen, että maailmasta tulee parempi paikka. Ja luonnollisesti näin ammattikasvattajina tämä jälkimmäinen vaihtoehto on se, että mihin me halutaan lapsia tukea. Eli lainatakseni tämmöistä klassikkoa, eli hämähäkkimiehen Enon Ben Parkerin viisaita sanoja, että with great powers come great responsibilities, eli suuria voimia seuraa suuri vastuu. Eli kun me käydään läpi vaikka kuvamanipulaatioita, mitä tahansa tämän tyyppistä lasten kanssa, niin kun se yhdistetään semmoiseen ylipäätään kasvatusfilosofiaan, missä me korostetaan, painotetaan just toisten huomioimista,
suhteellisuutta ja tämän tyyppisiä asioita, sitä, miten me voidaan erilaisten viestien kautta, vaikka hymyilemällä, miten me puhutaan toiselle, me voidaan tuottaa toiselle hyvää oloa tai me voidaan tuottaa toiselle huonoa oloa. Niin. Nämä liittyy sitten siihen nimenomaan, sitten, mihin me käytetään niitä meidän tekstitaitoja. No mitäs koko päivä pedagogiikka sitten on? Sehän on asia, että mikä voidaan kanssa määritellä hyvin monella tavalla. Mä ajattelen itse, että koko päivä pedagogiikka, niin kasvatussuhdehan on ainutlaatuinen suhde. Mikään muu ihmissuhde ei ole samanlainen. Eli kasvatussuhteessa me pyritään aina jollakin tavalla vaikuttamaan toiseen ihmiseen. Tässä tapauksessa siihen kasvatettavaan lapseen. Mutta me ei voi vaikuttaa siihen lapseen ihan millä tavalla me halutaan. Vaan meidän pitää kuitenkin koko ajan ymmärtää ja muistaa se, että jokainen kasvatettava, jokainen lapsi, kenen kanssa me työskennellään, että he on omia ainutkertaisia itseään. Koska jos me vaan lähdetään ja ajattelemaan, että me halutaan kasvattaa ja tuottaa lapsista juuri tietynlaisia, niin sitten me mennään tuonne indoktrinaation puolelle, missä tälle ihmisen omalle ajattelulle ja subjektiviteetille ei ole minkäänlaista sijaa. Ja siksipä pedagogisessa suhteessa ja kasvatuksen lopputulos on aina mysteeri. Eli me ei voi koskaan päättää etukäteen sitä, että minkälainen tästä lapsesta on tulossa. Mutta me tehdään kaikkemme sen eteen, että hänestä tulee mahdollisimman hyvä versio, paras mahdollinen versio hänestä itsestään. Ja koko päivä pedagogiikassa mä ajattelen, että enemmän kuin sitä, että se on tämmöistä, että me voidaan oppia jotakin koko päivän ajan, niin se on tämmöisen pedagogisen suhteen ja pedagogisen toiminnan periaatteiden systemaattista noudattamista kaikessa vuorovaikutuksessa. Eli sitä, että me ihan samalla tavalla pyritään tukemaan lasten itseilmaisun mahdollisuuksia, lasten toimijuuden mahdollisuuksia, arvostaa lasten näkökulmia asioihin sekä sen ohjatun toiminnan että tämmöisen NS. Ei-ohjatun toiminnan, eli tämmöisten arkisten jokapäiväisten kohtaamisten aikana. Koska muuten syntyy helposti tämmöinen kahden kulttuurin ongelma. Jos lapsella hän joutuu yhden päiväkotipäivän aikana työskentelemään ja toimimaan kaksien erilaisten sääntöjen sisällä. Tästä mun mielestä on tosi hyvä esimerkki solmukohtia kirjassa, mikä käsittelee lasten mediakulttuuria ja mediakulttuurisia suhteita varhaiskasvatuksessa. Se on yksi esimerkki, missä päiväkotiryhmässä siellä osa lapsista on tosi kiinnostunut Ninjagosta. Ja sitten siinä ryhmän työntekijät päättää, että hei, me voidaan käyttää Ninjagoita tämmöisenä kehyksenä innostaa lapsia tuottamaan omia tarinoita. Eli he pyytävät siinä kahta lasta, että hei, tulkaa kirjoittaa omaa Ninjago-tarina tietokoneella. Ja sitten, että haetaan siihen kuvia, mitä voidaan liittää siihen tarinaan. Ja tähän on, jos mietitään tämmöisten lukutaitojen näkökulmasta, niin kuulostaa erittäin hyvältä, että lapset pääsee käyttämään heidän omaa tietovarantoa, mikä liittyy heille tärkeään mediatekstiin, pääsevät tuottamaan tekstiä, eli saavat kokemuksen siitä, että tekstit on aina jonkun tuottamia, he voivat itse tuottaa tarinoita ja tehdä tekstejä. Ja samalla siinä, kun haetaan kuvia netistä, niin voidaan samalla käsitellä vaikka sitä, että esimerkiksi, että millä tavalla kuvia voidaan hakea sieltä, katsoa sitten vaikka just tämmöisiä Creative Commons-lisensointia, että mitä kuvia me saadaan käyttää. Ja sitten kun niitä printataan, niin keskustellaan vaikka siitä, että miten printeri toimii ja näin edespäin. Mutta nämä tenavat ei ole teki sen tehtävän, mutta eivät olleet mitenkään kiinnostuneita ja innostuneita siitä. Ja sitten kun tutkijat, jotka teki tämmöistä etnografiaa siellä päiväkodissa, eli seurasivat, havainnoivat sitä toimintaa, pyysivät, että voisiko nämä jutut näyttää ne tarinansa ja kuvansa sitten heille, niin eivät halunneet näyttää, eivät suoraan lokeroon ja lähtivät tekemään jotain ihan muuta. Ja syyksi selvisi se, että tässä samassa päiväkodissa niin esimerkiksi Ninjago-leikkien leikkiminen oli kielletty. Eli siinä esimerkiksi tämä tietyn näköinen pedagoginen suhde, eli se, että arvostettiin sitä lapselle tärkeää mediakulttuurista ilmiötä, tässä tapauksessa Ninjagouta, niin se ei toteutunut systemaattisesti. Se toteutui silloin, kun ajateltiin, että se saadaan jollakin tavalla otettua mukaan siihen kasvattajalähtöiseen toimintaan, mutta silloin, kun se oli osa lapsista kumpuavaa toimintaa, leikkiä, sille ei ollut enää sijaa. Eli ensimmäinen pointti tähän koko päivä pedagogiseen
uusien lukutaitojen tukemiseen on se, että jos me halutaan esimerkiksi käyttää jotain lapsille tärkeitä mediatekstiä niin kuin opetuksen työvälineenä, niin silloin sille täytyy antaa tilaa myös sillä tavalla, miten lapset haluaa sitä itse käsitellä. Ja toinen näkökulma koko päiväpedagogiikkaan on sitten se, mihin tuossa aikaisemmin vähän viittasin, eli se, että millä tavalla me voidaan tämmöisiä tilanteita, mitä normaalisti ei ajatella välttämättä kasvatukselliseksi ja pedagogisiksi tilanteiksi, niin sitten kehystää pedagogisiksi tilanteiksi. Eli vaikka tämmöisiä hetkiä, mitä ajatellaan, että ne on tämmöistä niin kuin hallintotyötä ja tämän tyyppisiä juttuja, missä lapset ei välttämättä ole sitten mukana. Ja aluksi siitä, että me voidaan ajatella, että tämä uusi, kun puhutaan uusista lukutaidoista, on tämmöinen pippurimylly, millä me annostellaan sitä uutuutta osaksi sitä arkea. Me voidaan katsoa sitä esimerkiksi niin kuin neljän erilaisen näkökulman kautta. Tekstien kautta, teknologioiden kautta, erilaisten toimijuuksien kautta ja erilaisten tilanteiden kautta. Sopivasti kaikki alkavat vielä T-kirjaimella, niin siinä on tämmöinen hyvä muistisääntö. Tekstit, teknologiat, toimijuudet ja tilanteet. Voitte miettiä, onko se sattumaa vai tarkoituksenmukaista. Mutta jos otetaan muutamia esimerkkejä. Otetaan vaikka niin, että yhdistetään, otetaan tekstit ja otetaan toimijuudet. Otetaan joku vanha teksti, mutta niin, että sen vanhan tekstin kautta mahdollistetaan lapsille uudenlaisia toimijuuksia. Otetaan esimerkiksi vaikka kirjan lukeminen. Olen ihan sata varmaa, että jokaisen teidän ryhmässä lapsille luetaan kirjoja. Ja jos ja kun näin tehdään, niin aivan mahtava homma. Se on yksi tärkeimpiä asioita, mitä minä näen, mitä varhaiskasvatuksessa on. Se, että lapsille luetaan, lapset pääsee tutustumaan monipuolisiin kirjoihin, monipuoliseen kirjallisuuteen. Ja me voidaan tätä toimintaa, mitä me toteutetaan joka päivä, joka viikko, joka vuosi, joka ikisen lapsen kanssa, niin lisätä siihen tämmöisiä uusia esimerkiksi toimijuuselementtejä, uusia toimijuusrooleja lapsille. Eli sen sijaan, että vaikka kuunnellaan pelkästään sitä kirjaa ja sen jälkeen keskustellaan vaikka kirjan tapahtumista, niin voidaan esimerkiksi lisätä siihen keskusteluaiheeksi vaikka sitä, että okei, miksihän tässä kirjassa on päädytty vaikka tämän tyyppisiin ratkaisuihin. Ja tehdä sitä kautta näkyväksi lapsille sitä, että kirjat ja mitkä tahansa tekstit, mediatekstit ynnä muut, ne on aina tekijänsä valintojen tulosta. Eli voidaan esimerkiksi lukea pätkä kirjasta, siinä jää just, kirja jää tämmöiseen tietyn näköiseen cliffhangeriin, että missä tämä kirjan joku päähenkilö, sen pitää tehdä joku ratkaisu, no kääntyykö tuosta puolesta tuonne vai kääntyykö tuonne. Sitten voidaan pysäyttää siihen ja miettiä, että okei, mitähän tämä pupu vaikka tässä seuraavaksi tekee. Lapsilla tulee se oma tulkinta sitten siihen, sitten voidaan niin käydä lukemassa se, että okei, mitä tämä kirjan tekijä onkaan. Onkaan sitten tähän päättänyt. Sitten voidaan lähteä itse vaikka tuottamaan uusia tämmöisiä vaihtoehtoisia. Missä tuottaminen voi olla tässä vaikka ihan vaan verbaalisti kertoa uusia vaihtoehtoja, että jos tuossa tilanteessa siinä kirjassa oltaisikin tehty toisin. Eli käytetään niin kuin ihan sitä perinteistä samaa tekstiä, mitä käytettäisiin joka tapauksessa, mutta lisätään siihen tämmöisiä uudenlaisia tulkinnan tapoja ja sitä kautta uudenlaisia toimijuusnäkökulmia. Tai sitten voidaan ottaa joku kirja, esimerkiksi joku kuvakirja. Ja ennen kuin lähdetään lukemaan sitä kuvakirjaa niin, että luetaan tekstiä ja katsotaan ne kuvat, niin vaikka pelkkien kuvien perusteella pyrkiä päättelemään, että mitähän tässä kirjassa oikeastaan kerrotaankaan, mitähän tässä tapahtuu. Eli tämmöistä kuvan lukutaitoa, tulkinnan taitoa sitä kautta. Sitten lukee se kirja. Ja okei, tässä tapahtuu tämmöistä. Tai sitten voidaan valikoida sellaisia kirjoja esimerkiksi, missä on tämmöisiä tiettyjä säännönmukaisuuksia. Niin kuin vaikka suomalaisissa perinteisissä eläinsaduissa. Siellähän esitetään niin kuin tietyt eläimet tietyn tyyppisinä. Niin ottaa semmoinen niin kuin valikoima niitä kirjoja, vaikka just näitä, mitä äsken mainittiin, missä karhut on hömelöitä ja ketut on sellaisia ja tällaisia ja tollaisia. Niin sitä kautta tehdään sitten niin kuin näkyväksi vaikka sitä, että okei, kirjallisuudessa ja missä tahansa mediateksteissä on tämmöisiä niin kuin toistuvia juttuja, toisteisia asioita ja tulla tietoisiksi niistä. No sitten jos vaihdetaan näkökulmaa, otetaan vaikka tämmöinen niin kuin arjen teknologiat, mutta tämmöisiä uusia tilanteita. Eli tuossa jo äskettäin viittasinkin siihen, että me voidaan kehystää tämmöisiä perinteisiä
tapahtumia, joita ajatellaan, että ne ei ole mitään niinkään kasvatustilanteita ja pedagogisia tilanteita, niin tämmöisiksi pedagogisiksi tilanteiksi, mitkä tukee uusia lukutaitoja. Eli esimerkiksi tilanteet, missä me joudutaan käyttää meidän työpaikalta löytyviä tietokoneita. Me pitää kirjoittaa vaikka jotain viikkosuunnitelmaa tai jotain tiedotetta tai jotakin varten hakea kuvia tai informaatiota tai muuta. Aina kun mahdollista, niin ottaa siihen yhden tai ottaa siihen kaksi lasta mukaan. Ja samalla sanallista kielentää sitä, että minkälaisiin erilaisiin työtehtäviin esimerkiksi tietokoneita käytetään. Koska nehän asiat ei tule lapsille näkyväksi, ellei niitä heille näkyväksi tehdä ja kielennetä. Tämä on niin asia, mitä vaikka itse on tullut. Sitten jos me kirjoitetaan vaikka jotain viikkosuunnitelmaa tai tämmöistä, mikä tulee sitten mahdollisesti jopa printataan sitten niin esille eteiseen, että se on sitäkin kautta saatavilla ja lähetetään vanhemmille sähköpostilla tai kasvun kansioihin tai johonkin, lapset mukaan myös siihen. Ja samalla voidaan kielentää ja käsitellä sitä, että no millähän tavalla tuo tiedosto siirtyy tästä tietokoneesta tuonne niin printerille sitten, ja no sehän on wifi-langattomalla verkkoyhteydellä ja samalla vähän pähkäillä sitä, että mitähän se internet mahtaakaan olla ja näin edespäin. Tai sitten voidaan ottaa mukaan tämmöisiin vanhoihin perinteisiin tilanteisiin tämmöisiä uudenlaisia tekstinäkökulmia. Eli nyt kun kevättä puskee oikein innolla päälle, retkeilymahdollisuudet paranee, kun lähdetään vaikka tämmöiseen vähän urbaanimpaan ympäristöön tai mihin tahansa, missä on vaikka liikennemerkkejä, niin voidaan ihan tämmöinen retkikin ottaa tämmöisen ympäristön tai tämmöinen tekstiympäristöjen tunnistamisen näkökulmasta, minkälaisia kaikenlaisia erilaisia symboleita ja tämmöisiä niin kuin siinä meidän fyysisessä ympäristössä on. Siellä on tienviittoja, mitkä nimeä ei tiedä, miksi näissä on nämä, vaikka teillä on erilaiset nimet, mistä nimet on niin kuin saaneet alkunsa. Tutkia liikennemerkkien tämmöistä niin kuin symbolikieltä, se, että miten samat värit toistuu esimerkiksi. Meillä on kieltomerkeissä on tietyt värit. Meillä on varoitusmerkeissä tietyt värit, meillä tietyt muodot toisintuu niissä. Ja tämmöistä avoimen ihmettelyn kautta, keskustelun kautta ja lävitte niitä, vaikka just tämmöisen niin ohjemerkkinä muiden semioottisia resursseja. Ja sitten esimerkiksi taas ottaa tämmöistä uutta toimijuusnäkökulmaa siihen mukaan ja esimerkiksi päiväkodin pihalle tehdä tämmöisiä omia liikennemerkkejä ja miettiä niihin tämmöistä jotain samaa säännönmukaisuutta tai sitten sinne sisälle myöskin. Ja näitä kun yhdistää, että pistää vähän sitä uusien lukutaitojen mustapippuria sinne mukaan. Eli se jokapäiväisen toiminta. Eli sitä, että me katsotaan tekstejä uusista näkökulmista. Me mahdollistetaan lapsille uudenlaisia toimijuusrooleja suhteessa niihin teksteihin, mitä me joka tapauksessa käsitellään lasten kanssa. Mietitään kaikkia niitä päivän vuorovaikutustilanteita, mitä me tehdään. Että minkälaisia tämmöisiä tekstitapahtumia näihin liittyy. Niin sitä kautta saadaan todella paljon näitä pedagogisesti perusteltuja tärkeitä hetkiä siihen jokapäiväiseen arkeen.